Jahas. Vähän puhdistusta tarvitaan. Täällä on vähän roinaa. Ja piikkilankaakin on siinä. Ei tainnu meinaa tätä tulla ollenkaan. Missähän on meitin pistoolimalli tuo? Eikä täällä ole sähköä eikä kunnolla, niin vittu. Pistetään se tohon sitten huutaa. Vittu on suutava piikkilankaa, täytyy varoa näitä saatana taideteoksia. Täällä pitäis kyllä niitä olla. Niin no. Tässä niitä on ennen säilytelty, mutta kun ei tässä näy mitään. Täällä niin vitusti. Täällä lopeaa kamaa ja vittu on taajuuskorjainta. Oh, kyllä heitä kohta löytyy. Oh, se nyt perkele. Rumpetta ja roinaa täälläkin joo. Mä laitan tuo, ei. Ei millään. Tiekkos muuten mikä tää on. Kyllä pappa tunturi, tai tunturi yleensä joo. Ihan uus. Jotakin tästä heti tähän suutinta. Tuleeko se niinku mitään? Jaa, se on tommonen. Tuolla on sellainen suoratin tuolla lokarissa, että se on nähtävästi tukossa. Sen takia sinne kerääntyy bensatankkiin painetta. Niin, joo, se on sellainen juttu. Tuolla olikin tuli ilmapöyläys äsken puolesta tietä. Tää on sellainen pölypöyläys. En mä tiedä, huomasitko sä? Ei. Sieltä tuli sellainen pölypöyläys. Taas tuli. Niin joo. Ei mitään. Kyllä sen läpi menee, mutta... Kyllä.
kohta palaa auton takaosa. Räjähtää. Lähdetään liikenteeseen. Jatketaan se etselyä. Päätän. Ei kuvia tunnelmiin.